Viime yönä joulutonttu saapui meidän talliimme. Hän toi minulle kirjan, jossa kerrottiin ainesosat siihen reseptiin, jolla muovataan Petterille parantava lääke. Se parantaa Petterin sikainfluenssasta. Mutta ainesosat olivat hyvinkin tuntemattomia minulle. Siksi olen päättänyt laittaa Suomen suurimmalle keppihevosfoorumille eli SH:n-foorumille ilmoituksen, että vaihdan kaikki pikkukookoksen ponit näihin Petterin parannusliemeen tarvittaviin aineisiin. Olen juuri pyörimässä täällä SH:n-foorumin osta ja myy vaihda-osiossa. Minä luon tänne uuden aiheen. No niin, katsotaan mitä kirjoitetaan. No niin, kirjoitetaan otsikoksi. Vaihdetaan pikkukookoksen poneja. Näin. Sitten. Vaihdan joka ikisen pikkukookoksen hevosen ja ponin lukunottamatta itseäni, apaattisen apinan muniin, onnellisen krokotiilin kultahampaaseen, ponnekkaan ponin porkkanoihin ja taitotapiirin tupsuhäntään. Niin, kaikki pikkukookoksen hevoset näitä 4 ainesosaa vastaan. Hieno kauppa vai mitä? Tarjoilkaahan! No niin, minusta tuo kuulosti aika vakuuttavalta. Luultavasti alamme saada pian ilmoituksia. Ainakin toivon niin. Minun on saatava Petteri parantumaan ennen aattoa. Vaikka odottavan aika on pitkä, olen nyt saanut vastauksen SH:n foorumilla, että joku on valmis vaihtamaan nämä kaikki pikkukookoksen kopukat näihin 4 ainesosaan, mitä minä tarvitsen Petterin parantamiseen. Nyt ei auta muu kuin pistää nämä hevoset pakettiin ja lähettää ne muutamalla 1000 postimerkillä uuteen kotiinsa. No niin, Apris, sinä lähdet nyt tuntihevosesta ja jalostuskäyttöisestä orista uuteen maailmaan. Tulehan sinä laiska.